Ja oikein mahtavaa päivää kaikille taas on nukkumasta täällä. Ja tänään mä arvostelen nuuskaa arvostelu. Offroad Fighter Reportion ja joo. Vittu saisinko mä tätä yhdellä kerralla auki. Ei varmaan saa. Ei no mä pistän pausin. No niin, tässä se on. Haisee vähän niinku hammastahana. Tai siis semmonen hammastahana-mainen niinku offroad Odenssi ja Odenssi saa se kans hammastahana pikkusen. Mutta joo, tässä on semmoset niinku, tässä ei nyt näe kun mä otin tarrat pois, mutta eikö tässä kannessa, ei tässä kannessakaan, mitä paskaa näkyy tää alta. Ei, mutta yksi pussi painaa 9,75 grammaa. Siinä haluatko tarkentaa kenties? No se vittu sit, ei sitten. Joo, minä pistän tämän huuleen. Ottakaa hetki. No niin, sinne pistettiin. Elikkä Offroad Fighter Reportion. No ei tää vittu tunnu edes missään. Ei ainakaan vielä. No nyt alkaa pikkusen. Mutta tosiaan. Joo. Katsotaan sit. En nyt yhtään tiedä missä alkaa valuuttaa, mutta yleensä siinä 45 minuuttia, tunti, puoli tuntia. Puoli tuntia vielä tunti. Siinä välillä alkaa valuttaa. Jotain tämmöistä vastaavaa. Katsotaan silloin, joo. No niin, nyt on kulunut sitten joku puoli tuntia. Joo. Joo. Vittu. Siitä alkaa vielä valuuttaa alkaa, mutta no joo, no on tää ihan hyvä, että 4/5. Koska tässä pitäisi olla vielä vähän enemmän sitä nikotiinia, että pikkusen alkaisi ehkä vielä. Vähän enemmän nikotiinia saisi olla ja tämmöistä kaikkea. Saisi olla pikkusen enemmän. Ei kai siinä sitten mitään muuta. No. Niin, on moro.